Joo, meikäläinen on tullut nyt Ouluun. Haaparanta on matkalla ja minulla on tarkoitus ensin tulla tältä autoliikkeestä niin perheauto kahtomaan, mutta ei löytynyt semmoista sopivalta, niin minä ajattelin, että nyt kun ollaan Ruotsiin menossa, niin otetaan Volvo. Otetaanpa se Volvo. Tehän olette sanonut monta kertaa, että ostaa Volvo, niin otetaan Volvo. Eli nyt ollaan tämmöisessä paikassa Oulun Salossa. JS Automoto. Ja tiellä on autoja. Autoja löytyy kuule. Toista sattoo auto, että kaikille varmaan löytyy pirsi täältä. Mutta millä myös sitten. Tännehän tullaa sitten niin minun Mersu. Mersu jääpi tänne sitten myyntiin. Myynti, minä päivän tuossa koeajan. Koeajan tuota Volvoa. Eli tieltä löytyy nyt diiseli Volvo. 2,5 litra V70. Sen näköinen kaveri. V70 Volvo diiseli. 2,5 litran koneella ja sillä lähettää nyt ihmiset Ruotsiin. Käyn vaan nuuskoon hakemassa ja sitten ajellaan kotti. Tämä on päivän suunnitelma. Joo, ensi tunnelma. Eihän mulla Volvoa ennen ole ollut. Nyt se on se Volvo sitten. Kuitenkin kun kääntää penkit alas, että ottaa irti, niin tullaan tilava tuosta takaosasta. Ja mutta on hyvä ajo, ei voi muuta sanoa. Hyvä auto on kyllä ajo ja tässähän on tehoja paljon enemmän kuin Mersussa, että tässä on 140 heppoa. Heppo ja matka-ajussa 5,1 litroa sataselle, että ei ole kulutuskaan hirveä. Kovaa tässä ja venettä on hyvää vettä, kun on vienttöä tuossa koneessa. Tuntuu olevan ihan polokassa, niin ei jalakkoihin jää. Eiköhän sitä Volvosta oteta auto. Minä sain tätä tämän päivän koettaa tässä kun käy Haaparannassa ja näin. Niin. Mutta nyt mennään tosiaan niin Volvolla Ruotsiin. Ja taas mennään. Hei ja spärjä. Joo! Nyt on taas Tukussa käyty ja siinä on vissyä, sitruuna originaalia ja mitäs sitrusta se tämä on? Raneja Apple. Sitten penkit, niin siellä on hyvät kesärenkaat aluvanteilla, niin penkit kun löp tuosta nurin, niin tulloo tilli. Ja kokonaisuutena nyt kuitenkin niin hyvä tämä Volvo, että siisti peltinen ja muuten on ja näin. Kokonaisuus on hyvä. Kyllä meikä sitä auto ottaa, ei sille maahan mitään. On se niin hyvä. Oli se niin hyvä ajettavaa kyllä, että ja sisältäkin on siisti, että sisusta on siisti ja näin, niin ei kun vaan Volvolla matka jatkuu. Tämmöisessä paikassa minä käyn matkalla aina syömässä. Iin Haminan grilli ja kioski. On muuten helvetin hyvät ruuat. Kun on semmoset perinteiset grillisapuskat saa sieltä, niin kannattaa siellä käydä.